Jukureinen maalilla aloittaa 26-vuotias Ronan Guemener. Ranskan maajoukkueen maalivahti tällä kaudella. Guemener on pelannut 14 ottelua torjuntaprosentilla 90.82 ja 3-0 peliä Guemenerille tällä kaudella ollaan jo tilastoihin merkitty. Jakko Vantaan maalilla aloittaa puolestaan 25-vuotias Jani Kautto. Jakko Vantaan kasvatti, joka on pelannut tällä kaudella 5 ottelua Mestiksessä torjuntaprosentilla 91.45. Kautto kiekko oli viime kaudella vielä Sapkon riveissä ja nyt sitten jälleen paluu lohipaitaan. 92 ikäluokan peluri. Tuo kiekon hyökkäysalueelle lähde. Hämäläinen pääsee kokeilemaan siitä alivoimalla. Kautto kuitenkin hyvin hereillä tässä tilanteessa. Kautto, joka oli kiekko Vantaan maalilla tuossa joukkueiden toisessa kohtaamisessa 18. päivä lokakuuta. Ja Kautto pelasi silloin erinomaisen pelin. 12 otteluun tehot 1+2. Mikkonen on iskenyt. Juuso Akkanen. Akkanen 63 SM-liiga ottelua Akkasalatilla. Nyt on Tuomistolla huippupaikka siitä Kangasniemen syötöstä, mutta Guemener ottaa todellisen loistotorjunnan tähän kohtaan. Ja tilanne säilyy edelleen 0-0. Siinä oli 19-vuotiaalta Iikka Kangasniemeltä erinomainen pelinteko. Ja Tuomisto pääsee siitä suoraan syötöstä laukomaan, mutta Guemeneriltä loistava reaktiotorjunta. Kiekko aikaan, Kuttik. Nyt on kiekko Vantaan neloskentällinen pinteessä sitten Jukureiden ykköstä vastaan. Akkanen pääsee tulittamaan viivalta, mutta Jani Kautolta loistava torjunta. Sieltä tulee Kauton koobrakäsiä. Upea hanska torjunta tähän kohtaan, kun 5 sekuntia jää. Avauserä jäljellä. Siinä oli kiekko Vantaan neloskentällinen helisemässä Jukureiden ykköstä vastaan. Ja Jani Kautto pitää tilanteen edelleen 0-0. Kangasniemi. Kiekko jälleen lohipaidalla, pelaa kiekko viivaan Mikkoselle. Mikkonen lauko. Guemener näkee tämän laukauksen, siihen tulee vielä irtokiekko. Ripatti on kuitenkin siellä hyvin sentterin paikalla ja pelaa tämän tilanteen hyvin. Siinä ei lohipaidat irtokiekolle pääse. Joka tapauksessa erinomainen tilanne kuitenkin kiekko Vantaalta. Se lähtee siitä Iikka Kangasniemen hyvästä pelinteosta. Iikka Kangasniemi tosiaan viime kaudella nuorten SM-liigan pistepörssi kolmonen. Ja pudotuspeleissä myös pistepörssin kärkisijoja. 8 otteluun 15 pinnaa. Jakko liikkuu. Ja laukauksia satelee. Kuttik tulee siihen keskustaan. Laukaus lähtee, mutta Jani Kautolta erinomainen todenta tähän kohtaan. 25-vuotias kiekko Vantaan kasvatti. Jani Kautto pelaa kyllä jälleen erinomaista kamppailua lohipaitojen maalilla. Siinä oli kuitenkin hyvä yritys 26-vuotiaalta. Ranskan maajoukkuehyökkääjä Antoni Kuttikilta, Dionin kasvatilta, Pihlström, Palve, maestro Oula Palve. Nyt siihen Turuselle, Turunen kokeilee, siinä on vielä Forsström, missä on kiekko, Laakkonen kokeilee ja Laakkonen iskee kiekon maaliin. Niko Laakkonen vie Jukurit ylivoimalla 1-0 johtoon. Ja sinne räpsähtää maalintekijänä Niko Laakkonen. Ja se on 26-vuotiaalle kalpakasvatille kauden 10. täysosuma. Laakkonen pelaa tilanteen loppuun oikeaoppisesti siinä maalilla ja runnoo kiekko väkisin maaliin. Tahtomaali Niko Laakkoselle. Laakkonen, joka on edustanut 4 kautta Sapkoa. Toissa kaudella pisteennätys Sapkossa 35 tehopistettä. Viime kaudella Jukureissa 56 ottelua, tehot 17+16 ja tällä kaudella Laakkanen nakuttanut 25 ottelun tehot 10+13. Kangasniemeltä nyt todella vaikea syöttö ja siihen ei kyllä Mäntylällä mitään sanaa ottaa kiekkoa haltuun. Siinä olisi Kangasniemi pitänyt vain omalla jalalla lähteä tuomaan kiekkoa kohti hyökkäysaluetta. Oula Palve. Palve. Kangasniemi, saako, pääsekö tähän väliin? Ei pääse. Oula Palve tulee siihen keskialueelle. Siinä olisi Hämäläinen mukana. Palve kokeilee itse, vetää ohi maalin. 3 sekuntia aikaa. Nyt siitä vielä kiekko antaa mahdollisuus viimeiseen tilanteeseen. Selitä ei kuitenkaan tule. Jukurit ottaa toisen ryöstönsä täältä Mantalta ja vie 3 pistettä maaleen. 1-0. Ratkaisuosuman teki tässä kolmannessa erässä Niko Laakkonen, Teemu Turusen ja Oula Palveen syötöstä. Palveen pisteputki nyt siis jo 7 ottelun mittainen. Ja kyllähän ottelun sankari tänään on ehdottomasti Jukureiden ranskalaismaalivahti Ronan Guemener. Loistava ottelu häneltä ja kauden 4. nollapeli.